minun paimeneni. Ei minulta mitään puuta. Viheriäisille niityllä hän vie minut lepäämään. Virvointojen vetten tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssa. Sä oot kuunnellut tätä levyä. Sulla voi olla minkälaisia fiiliksiä tahansa. Sä voit olla mistä tahansa lähtökohdasta. Sulla voi olla hyvä olo tai paha olo. Ja sun pitäisi tietää yksi asia. Ja se asia on se, että Jumala oikeasti rakastaa sua. Jumala haluaa sut kotiin. Jumala haluaa pitää susta huolta. Mutta hän ei halua tehdä sitä väkisin. Hän haluaisi, että teillä kahdella, sulla ja hänellä, voisi olla suhde keskenään. Vaikka sä olisit tehnyt mitä tahansa. Vaikka sä olisit ryypännyt just eilen tai vetänyt aineita tai katsonut pornoa tai mitä tahansa. Jeesus haluaa antaa sulle anteeksi. Mut se on susta kiinni. Haluut sä tehdä ratkaisun? Haluut sä päästä kotiin? Haluut sä, että Jeesus oikeesti vois johdattaa sun elämää? Raamattu sanoo, sopivalla ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Nyt on sopiva aika. Nyt on pelastuksen päivä. Tää hetki voi muuttaa sun elämässä. Tää hetki voi antaa sulle ihan uuden suunnan. Se, että sä tuut uskoon, se tarkoittaa, että sä otat Jeesuksen kädestä kiinni ja luovut hänelle sun elämässä. Jos sä haluat tehdä ratkaisun Jeesuksen puoleen, sä voit rukoilla tällä. Laita vaikka silmät kiinni. Rakas Jeesus, anna mulle mun synnit anteeksi. Mä haluan tulla taivaan kotiin. Pussaa mun sydämeen.